Se olisi niinku Korpi Forest. Tervehdys. Täällä on Sampo. Sampo. Mikko. Mikko. The Super Duo. Täällä me ollaan luonnonhelmassa. Orikeron kauniissa metsässä. Kyllä. Turussa. Tarkennukseksi. Ja haluttaisiin teille muutamalla sanalla avata tässä näin, että mitä ollaan lähipäivinä tehty. Aloitetaanko kumminkin viime viikosta? Viime viikolla oli meillä hyvä setti. Me ollaan mukana tämmöisessä Restive Co-Creation-hankkeessa. Mikko kohta selittää sitten enemmän. Mutta viime perjantaina oli tämän Co-Creation-hankkeen tämmöinen workshop-päivä, josta sitten tulee muodostumaan tiettyjen firmojen osalta, organisaation osalta sitten niin kuin lähtee niin sanottuun Co-Innovation-hankkeeseen. Ja se, mitä tämä Restive on, niin me ollaan oltu tässä näin niin kuin, mitäs me ollaan 6 kuukautta tullut mukana, jotakuinkin, ihan alusta saakka. Ja mitäs tämä on? Niin? Se on tutkimushanke tai hanke, jossa niin kuin selvitellään tämmöisen niin kuin isomman konsortion muodostamista aiheen tiimoilta. Ja siinä on niin kuin Tampereen yliopiston 2 eri tutkimusyksikköä sitä vetää ja yrittävät löytää sitten, ovat nyt etsineet sitten tutkimuskumppaneita ja yrityksiä mukaan. Ja Restive tulee sanoista Restorative Virtual Environment. Toisin sanoen siinä selvitetään sitä, että pyritään luomaan tämmöinen uusi ratkaisu tähän, missä meidän Korpiforestin keskiössä oleva asia, eli siihen, miten luonto tuodaan niin kuin ihmisille tämmöisenä muuallekin kuin, tai ihmisille tämmöisenä palauttavana hyvinvointimenetelmänä niillekin, jotka ei pääse tänne luonnonhelmaan. Mm. Kyllä, ja mun mielestä se oli hieno päivä, täysmittainen päivä. Meitä oli siellä, meidän lisäksi oli, ehkä voisi mainita Kalevi Korpela. Ympäristöpsykologian proffa Tampereen yliopistolta, jonka kanssa me ollaan juteltu tästä asiasta jo niin kuin keväästä alkaen tästä meidän hankkeesta, ja me on niin kuin kiinnostuneet ja mahdollisesti jopa tulee sitten mukaan meidän näihin proof of concept. Joo, sitä työstetään ja itse meidän niin kuin protossa, niin kuin me kutsutaan sitä, niin on Kalevi Korpelan kehittämä ROS-kysely, Restorative Outcome Scale, joka mittaa subjektiivista, tämmöinen subjektiivinen hyvinvointimittari siitä, että kuinka niin kuin luonto vaikuttaa siihen mielentilaan. Joo, ja sitten siellä oli paikan päällä oli muutamia tämmöisiä 3D-luontomallinnusfirmoja ja sitten VR-firmoja. VR-ratkaisuja. Sitten siellä oli Taiga Concept, joka kehittää tämmöistä hiljaista huonetta tyyppiä, Framery tai Smartbox, jossa sit on enemmänkin tämmöinen suomalainen lähestymistapa, jossa on tehty puusta. Ja siinä niin kuin heidänkin tekemisen ytimessä on tavallaan luonnon tuominen sinne konttoriin. Joo, se oli mun mielestä kaunis konsepti, kyllä, ehdottomasti. Joo. Ja niin. Niin, oliko se taikasta? Ei. Sitten oli ehkä mainittava, mikä oli niin kuin mainittava, oli Mood Metric. Mood Metric on tämmöinen, mittaa niin kuin meidän stressitasoja. Heillä on semmoinen sormus, joka mittaa tätä, mitä kosteus. Sähkön johtavuuden vaihtelua niin ihossa. Ja sähköjohtavuus vaihtelee sen mukaan, miten millaisia stressireaktioita ihmisellä on, eli sitä kutsutaan elektrodermaaliseksi aktiivisuudeksi. Ja sen perusteella on kehittänyt semmoisen jokaiselle ihmiselle optimoituvan indeksin, jolloin pystyy seuraamaan sitä omaa stressitasoansa 0-100, jolloin 100 on niin kuin, kun joku tiikeri hyökkää kimppuun, ja 0 on se, kun on täysin syvässä unessa. Joo,
Joo, ja se sata ei tarvinnut olla edes sitä tiikeriä, että se voi olla ihan se, että aamulla lähdetään lasten kanssa kouluun ja etsitään sitä kumisaapasta tai jotain tämmöistä näin. Niin se, kuitenkin se elimistö on se korkein stressi, hetkellinen stressitaso. Ja sen ei myöskään tarvitse olla negatiivista. Mm-hmm. Se voi olla niin kuin englanniksi käytetään sanaa arousal, eli se voi olla mitä tahansa kiihtymistä. Se voi olla myös innostumista, että voittaa lotossa ja näin. Joo. Joo, ja se mikä on niin kuin siinä mun mielestä niin kuin tosi makea, että heille on niin kuin se appi, mikä on niin kuin sitten, keskustelee tämän niin kuin sormuksen kanssa, niin se antaa aika lailla niin kuin reaaliaikaista dataa sitten siinä niin kuin, että sä voit katsoa, että miten mikäkin vaikuttaa. Joo. Ja nämä viime päivät ja viime perjantai siinkin mielessä merkityksellisiä päiviä meille, että meidän roto oli ensimmäistä kertaa ihmisten hypisteltävänä. Ja erityisesti tämä oli hienoa, koska me toimittiin tälleen niin kuin startup-meiningin ja ketterän kehittämisen periaatteiden mukaisesti, että lähdettiin roton beta-versiolla liikkeelle. Mm. Eli niin kuin siinä vaiheessa, kun vielä hävettää itseään ihan sikana, niin silti ollaan ulkona. Mm, joo. Ja siis ei proton hienoa, mutta niin. siinä ei ole vaan saatu vielä ehditty saada tähän kohtaan sitä niin kuin, kuvan laatu ehkä niin kuin kohilleen. Se tulee sitten niin kuin muuttumaan. Ja hyvää palautetta saatu. Ja että nyt sitä on näytetty ehkä 10 ihmiselle, jotka on niin kuin, tämän meidän niin kuin devaajien ja tekijöiden ja meidän ulkopuolella. Joo. Se mikä ehkä niin kuin tuossa alkuvaiheessa niin kuin tiedettiinkin, ehkä välillä vähän unohdettu, mutta et kyllähän tämä niin kuin tämmöinen virtuaalimaailma ja niin kuin sen katsominen, niin siinä on se pieni haaste ehkä niin kuin tietyille ihmisille, jotka saa niin kuin helposti niin kuin autopahoinvointia tai meripahoinvointia, niin siinä voi tulla tämmöinen niin kuin pahoinvointi reaktio. Ja erityisesti näillä virtuaalilaseilla. Niin. Joo, virtuaalilaseilla, kyllä. Mutta tämä on sitten niin kuin se yksi asia, mitä me lähdetään, että tästä saadaan niin kuin hyvä aasinsilta ehkä siihen, että mitä me ollaan niin kuin tänään oltu tekemässä, eli meidän proof of concepteja, missä me lähdetään niin kuin testaamaan tätä protoa ja saamaan sitä palautetta tästä näin. Ihan kaikki altaan, että niin kuin sekä siitä protosta, sen käytettävyydestä, mutta myös siitä, että sitoutumisesta, miten ihmiset sitoutuu sen niin kuin käyttämiseen, plus sitten myös niin kuin meillä on muutamia mittareita, mitä me ollaan laitettu siihen kylkeen, millä me sitten mitataan sitten sitä ihmisen omaa niin kuin stressitasoa, plus myös niin kuin, tätä työnimua ja tämmöisiä näin. Ja jos noista mittareista, mitä niin kuin siinä on mukana, niin on nimenomaan tämä Rossi, mistä puhuttiin. Sitten on InMeHealthin tämmöinen kortisolimittaus, joka on niin kuin kotona tehtävä ja on niin kuin ainutlaatuinen kaiketi maailmassa, joka niin kuin vastaa sitten laboratoriotestien niin kuin tuloksia. Ja semmoisia otetaan mukaan tähän proof-konseptiin. Verenpaineet ja jääkö jotain? Sitten nämä työnimumittarit, jonka Jari Hakanen on kehittänyt ja hänen ja porukoidensa kanssa kehittämä tiivistetty työuupumusmittari. Tavallaan pyritään tuomaan hyvin simppelit tavat tähän meidän näiden pokkien ajaksi myös seurata sen käyttäjäporukan tämmöistä työnimuja, niin kuin työnimuja sitten sen vastakohtaa tämmöistä työkuormittavuutta. Jotta sitten saadaan vähän semmoista seurantasataa siitäkin. Mm. Joo. Joo. Ja tietysti niin kuin ne, että kysellään, että miten se käytettävyys ja tämmöistä näin siinä. Ja tämä oli siitä, että me oltiin tänään itse asiassa suunnittelemassa tämmöistä niin kuin pokkia, proof of conceptia, niin täällä Turun niin kuin, oliko tämä niin kuin johtava IT-talo, kyllä. IT-talo on sellainen kuin Sofocus ja Milla Heikkilä. Happiness officerin kanssa juttelemassa tästä näin. Ja sovittiin, että marraskuussa aloitetaan heidän kanssa heidän niin kuin omaan tähän tämmöiseen vuosittaiseen Sofocus Life-ohjelmaan
jonka yhtenä teemana just marraskuussa nimenomaan on tämmöinen niin kuin palautuminen ja kognitiivisen kapasiteetin ylläpito, niin siihen sitten samaan sovitetaan tämä meidän palautumistyökalu sitten käytettäväksi. Kyllä. Joo. Joo, se oli hyvä. Hyvä, inspiroiva ja mukava palsu. Mitäs muuta? Sitten käytiin juttelemassa, kun täällä Turussa nyt kerrankin ollaan, niin käytiin juttelemassa Turku Science Parkin, joka on Turun johtava elinkeinoyhtiö ja ainut, niin heidän Business Up-ohjelmastaan, eli me haetaan heidän niin tämmöiseen kiihdytysmentorointiohjelmaan mukaan. Oli Johannan kanssa hyvät keskustelut ja nyt vaan pistetään hakemusta sisään ja katsotaan, että päästäänkö messiin. Joo. Tästä saadaan taas sitten semmoinen hyvä sparrausputki tähän syssyllekin mukaan. Joo, viimeisin oltiin Terko Health Hubissa tuossa loppukeväästä ja se oli yllättävän antoisa. Hyvin positiivisesti yllätti sitä, mitä saatiin siellä aikaiseksi. Niin avoimin mieli, toki toivotaan, että päästään, mutta sen aika näyttää sitten. Joo, sitten me tavattiin tämä sanopas Business Finlandin Suomella Pekka joo. Keskusteltiin sitten tulevista mahdollisuuksista käyttää Business Finlandin näitä avustuksia ja T&K-lainoja sitten vauhdin kiihdyttämiseksi. Joo. Toivottavasti lähitulevaisuudessa. Ehdottomasti. Joo. Mut tässä varmaan niin kun aika lyhykäisyydessä, mitä tähän viikkoon on muiden hommien ohella niin kuin mahtunut. Eiköhän se ollut siinä sitten. Aika lailla, että oliks niin kuin, että kiitti sulle. Kiitti mulle. Mulle. Kiitti meille kaikille. Kyllä. Korpiforest kiittää. Heips.